toiseksi ei mene, vaan kakkospaikalle sinne menee Mikko Kosonen, Alasaari Kosonen. Ja nyt lähdetään sitten ulkopuolelle toimesta haastaa Mattila. Se on Rajala, joka hakee ja hakee, piirtää, ei onnistu ja menettää yhden sijoituksen. Koski kuittaa, nousee nelospaikalle, Mattila kolmantena. Ensimmäistä kertaa ollaan tulossa lähiölle viimeiselle kierrokselle. Alasaari kääriässä kakkospaikalla, siellä on Kosonen. Rajala ei aja voitosta, mutta pääsee kisalle, sekin on vielä kyseenalainen juttu. Ja kyllä haastetaan tuota kolmospaikkaakin siellä, Koski hakee isännän otteen paikkaa, vaan ei onnistu. Rajala nousee tuossa pykälää ylemmäksi ja nyt Koskella hyytyy laite. Voi harmin paikka, näin Tapperi nousee nelospaikalle, kolmantena Mattila. Kun lähdetään viimeiselle kierrokselle, Rajala vitesena. Paikalla Kaitonen, 7 vuotta. Siellä yksi kierros. Ja Rajala saavuttaa Tamperia. Siellä jälkeen kerran kokeillaan paikkaa samassa. Hieman rauhoitusta tuohon. Nyt on jälleen kenttä auki. Viimeisen puolikkaalle lähdössä myöskin Ruoppa. Venäjä Janne Alasaari, Autoliitto Härmäsala OYV:llä. Onneksi olkoon voittokuppa. Yleinen luokkapäivä 2. Mikko Kosonen Raitio.